Kemi on Mansikassa, Mikko Kostamo ja tuota, Rovaniemen alueella ollaan. Ja mulla on tässä tämmönen 3,5 ja 4 hehtaaria mansikkaa. Ja tuota, tämä mansikka, mikä tulee tästä, niin menee kaikki tänne Rovaniemen alueelle. Ja tuota, osa menee sitten tuonne vähän kauemmaskin pohjoiseen päin. Tässä on se ongelma just se, että tuota se vesi vaihtelee. Toivoisin, että olisi lisää viljelijöitä täällä Rovaniemen tai pohjoisen alueella, koska tuota, markkinat täällä on kuitenkin ihan hyvät. Satotasot ei ole sitä mitä etelässä, mutta kuitenkin markkinoita löytyy.